Kyllä niitä aika... Onks tossa vaan yksi pussi? On, ja näet on ihan vitusti. Näet on aika monta. Ihan kohta vaihdetaan kyllä vuoro. Nyt se oli vähän niinku Uunon kaksi häviäjää piti tähän, niin siinä pitäisi olla toinen. Niin, ja häviäjä toinen oli. Niin. Ei oo vielä toista. Tää, vedetään se Uuno tähän väliin. Saat kaverin tohon. Mennään pelaa Uunosta. Mä pesen perunoita. Sakke saa kaverin sieltä. Joo, no tässä olisi toinen perunahanska. Aika sulle. Kiitos, potaatto. Potaatto. Noni, mihin sä oot Joona menossa? Muselle. Mä en auta ennen kuin Joona tulee tänne. Noi, nyt ne on valmiit. Mä näytän teille perunan keittämisen oleellisen asia. Ei varsinkin kun teillä on uusia perunoja. Pitäis olla voita, nyt on vaan oivariini. Niin heitetään vähän oivariiniä tonne pohjalle. Näin. Sitä ei tarvii niinku ihan hirveesti. Silleen vähän. Laitetaan vähän tilliä. He vaadit myöskään ihan hirveesti mun mielestä sitä. Sen jälkeen paperin pala. Se ottaa perus yksi arkki. Ja kansipää. Ja siinä annetaan nyt olla vähän aikaisemmin kymppiminä. Apo. Onko soivariini ja punajuuripaskaa? Tää on ihan tajuttoman hyvää jätkät. Tää on oikeesti hyvä. Tässä on suolaa. Joo. Niin. Sitä ei oo täällä hyöty hirveesti. Tässä on suolaa ja rasvaa, tiiäks? Mm. I like mix with fat milk in the morning. Meow. I stay up late jumping most nights. Meow. Vitonen, jätkä, kolmonen. Pokeri monta. Terve, saunatonttu Joona täällä. Kertoo teille pienen tarinan. Kun te olette saunassa, niin se on ihan täysin ok, vaikka te ette ois saunassa alasti. Uimasorsit on myös ihan ok. Se oli tämänkertainen tällainen ja ensi kerralla sitten jotain muuta. Oh. Tässä on joku oma tunnelma, tulla tälleen myöhään illalla saunaan ja sit uimaan. Ai hitto, Litia alkoi painaa tonne. Sä haluu mennä rannat. Huomenta. Oikein hyvää huomenta. Herättiin tossa tunti sitten, puoli tuntia sitten. Helvetinmoinen uni. On päivä. Täällä on vähän kuuma täällä meidän mökissä. Aina oikea tapa, miten sä pääsit niinku ereille, kun se, että sä menet suoraan uimaan. No ensimmäiset päivät vähän verotti, niin nyt tuli nukuttua 10 tuntia. Ala Gilla. Kerran nappaa Metsin pelipaita sieltä. Löytyy Gilla Shopista. Linkki löytyy tosta alhaalla. Ja tuu kattoo matseja. Saat aina erikoishuomioon, kun sulla on pelipaita päällä. Kyllä te tiedät. Se on hyvä. Näin on hyvä. Mihin se meni? Liti hävis. Oho. Tää uimasta. Jummi on. Ai! Toi ois ollu hieno. Ois tehnyt sen. Silakka hyppy. Muistaaks aikana sen? Sytyy! Shoutout Arttu Lätinen! Shoutout Nino! Arttu! Toi on kyllä tyhmä. Vesi on kova. Mä oon löytänyt tän. Mistä? Mökin tuot saunavajasta vai? Joo. Olikohan meioni rapee eilen, kun se häipy? Jaakko, meillä on edelleen ikävä sua. Se oli harmi, että sä joudut lähteä tänä aamuun pois, kun sulla on töitä. Tosi. Mä oon löytänyt tää. Mä röökyn. Toi on ainakin ihan kauhea. Semmoinen ainakin. Nyt on! Nyt ylös se sieltä! Aina tänne se siiva! Avero kiinni! Tuu elämän iso kala! Tää on oikeesti aika kova. Tää on 400 rammanen varmaan. Toi menee rilliin! Se on oikeesti aika iso. Oh. Tää on niinku mun elämän yksi ihanoimmista hetkistä. Mä oon tällä viikolla mä tehnyt golfis iigeli. Ja mä oon vetänyt ihan helvetin koko se ahvenen meidän laiturilla virvelillä.
Joo, joo, mä oon Sakke. No, niin. Katotaas. Jätkä tonne noin. Eikö siinä hyvä ollut? Oi, nyt lähtee Litmosen varmasti. Onks tilanne nyt se, että Litman on merihädässä? On. Kato sitä. Mä menen pelastaa Litmosen hädästä. Oi, on kylmä. Joo, ei hätää. Siinä on palvelu mun mielestä. Mikä tunnelma? Ja mulla on kaikki todella. Vaikka saatiin itseasiassa pelastusoperaatio, oli ihan smooth. Ai saata! Älä kelaa! Miksi sä kelaat? Eri virveli! Eri virveli! Ai! Älä kelaa! Mitä mieltä olette jätkät, jos kalastuksen jälkeen aloitettais semmonen laji kuin mökkiolympialainen? Se kuulostaa hyvältä. Me voitais ottaa välipalaksi vähän ahventa. Joo, Rille kuumaksi jälkeen mökkiolympialaista. No niin, ja sit me ollaan saatu meidän ahven nyt. Mister Puhakka grillas sen täällä grillissä. Meillä on aika hyvät setit täällä tulos. Beefi, halloumi. Vedetään nää vikat, mitä täältä löytyy. Ja sit on tää ahven. Tää näyttää kyllä uskomattoman hyvältä. Tää on tossa kuvana. Tää on kuuma varo. Yes. Hyvin suolattu. Katsotaan. Oi että. On erittäin hyvä suola. Wow! Vähän tälleen. Ja tämän safkan jälkeen aloitetaan legendaarinen mökkiolympialaiset tällä porukalla. Katsotaan kuka kruunaa mestaruuden tällä kertaa. Viime vuonna se taisi olla meikäläinen. Olisikohan tänään Litmasen mestaruuden aika? No, tuo näkyy toi tikka tossa takana. Se on yksi niistä lajeista. Tää oli viimeksi semivahvoilla siihen. Mä en tainnut osua kertaakaan tohon tauluun. Niin, että tilanne on kuitenkin se, että täällä jossain tämän puukasan takana on edelleen yksi tai kaksi tikkaa, mitkä Litman on heittänyt tänne. Ne on siellä. Niitä ei löytynyt. Mut katsotaan, kuka tänään pärjää ja nyt syödään. Päivän paras hetki päästä syömään. Se on hieno. Päästään nyt vihdoin mökkiolympialaisten pariin. Tää on meille vuotuinen perinne jätkien kanssa aina pienet mökkiolympialaiset. Tänä vuonna meillä on kolme eri lajia. Ensimmäisenä meillä on ammunta. Seuraavana mölkky ja kolmantena tikan heitto. Kilpailijat tänään ovat Jouko 40, harrastukset, kalastus. Eetu 18, ekaa kertaa mökillä. Sami 37, harrastuksena napostelu. Antti 28, huippu-urheilija. Meidän olympialaisissa on se, että ensiksi ammutaan ilmakiväärillä, sitten ilmapistoolilla. Kolme luotia per jätkä. Sen jälkeen tulee mölkky ja viimeisenä sitten tikaheitto. Ensimmäisen lajivuoro. Voittaja voittaa. Kummataan tohon yks. No joo. Uutta kutia piippuu. Eiku noin tonne. Uusi yritys. Nyt se oli lämmittävä. Noin. Viimeinen. Sulla on se kireä asu. Kiitos. Hyvää päivää. Tuo kuule tyhjä. Siellä yläkerras on yksi. En mä yhtään osunut. No niin, Eetu 18. Mä yllättäen Eetu ekaa kertaa mökillä. Siinä on kyllä melkoiset setämiehet. Nyt on taulussa. Se on taulussa, mennäänkö katsomaan? Ei, kyllä siellä on taulussa, mutta se on seuraava on ohi. Mut kyllä toi tähtäin on ihan vitun vinossa. Tai en tiedä, tästä mä oon vinossa. Sami. Mä olen Sami. Kierros yksi. Oi! Hetkone. On siellä. Ei oo kuule, se eka ei oo taulussa, mut kyllä tuolla hei 5 pistet irtoa. Hei. Antti ja kierros yksi. Oi! Noni. Oi! Hyi helvetti! Näin! Ne on kaikki siellä taulussa. 9-1-8, eli 18. 18. Terve! Seuraavan kierroksen pariin. Ilmapistooli. Aloitan. Jouko toinen kierros. Ei tainnut osu tauluun. Hyvä yes. Jouni! Ja sitten. Oi! No niin! Sieltä tulee 12. Ja se olisi sitten Eetun toinen kierros ilmapistoolilla. No, taulussa. Noin! On se no, pisteet yes. Sieltä. Katsotaan. Tuossa oli Joona osumat aikoinen. 4 bongoa. 4 ja 2. Mä voinhan taulun vähän etuajassa. 6 pongoa. Ei se hirveen hyvä ole. Samilla on lähtenyt kengät jalasta ja nyt alettu pelaa.
Kyllä se on taulu. Litmaselle 4 pongoa, toi oli viime kierroksen haikosen osuma. Loistava Litti, 4 pistettä. Antti ja Ilma pistooli. Kyllä, 10. 10, 8 ja 2. Oi morjes. Let's go. Pistetilanne näyttää tällä hetkellä siltä, että oikeastaan ei tarvitsisi varmaan mainita kenenkään muun kuin Antin pisteet. Antilla on 38 pistettä. 38 pistettä. All right. Eetulla on 6. Mm-hmm. Samilla on 11. Okei, okay, hyvä Sami. Okay. Joukolla on 12. Okei. Okay. Ja nuo äskeiset pisteet muodostetaan siis silleen, että Robe voitti tämän kierroksen, tarkoittaa 4 pistettä, yes. 3 pistettä, 2 pistettä, 1 piste. Seuraava laji. Mölkky. Ja kun me mennään mölkkyyn, niin me haluttiin päivittää Olli Ranniston mölkyt. Ne oli nimittäin ihan kauheat jotkut tommoset halppismölkyt. Niin me saatiin Taktikilta mahdollisimman tuore, mahdollisimman kotimainen, mahdollisimman hyvä mölkky ja original mölkky. Me ei edes kumpikaan tiedetä, mitkä on oikeasti mölkyn sää. Siis tämä. Mä olin just sanoa, että mä haluaisin tietää, että kun me jokainen pelaa vähän omalla tavallaan. Kyllä. Mölkky on huikea mökkilaji. Jos ei jollain sitä mökiltä löydy, niin käykää nyt ihmeessä hakemassa se. Mut mitkä ne oikeasti ne mölkyn oikeat säännöt on? Nyt me käydään läpi mölkyn oikeat. Kato, täällä on muuten nää. Toi merkkaus. Täällä pystyy merkata kunnolla, kun kaikki kirjoittaa aina johonkin paperille, joten tästä iso plussa. Kätket, tuokaa kynä samalla! Kaatunut keila. Keilaa ei lasketa kaatuneeksi, jos se nojaa toista keilaa tai heittokapulaa vasten. Jos pelaaja jää ilman tulosta 3 peräkkäisellä heittokierroksella, hän putoaa pelistä ja toimii pisteiden kirjurin. Ai, se on kokonaan ulos pelistä. On kokonaan ulos pelistä. Ja siis tää on vielä semmonen asia, mitä mä en oo ikinä tehnyt oikein, ei. Nimittäin toi, että miten noi kuuluu asetella tohon. Mut niin kuin sanoin, kiitos Taktik. Taktik on ollut meidän matkassa jo aikaisemminkin mukaan. Tehtiin Litmasen kanssa rappakalavideo Taktikin kanssa yhteistyössä, niin kuin myös tämä. Taktikille on mölkyssä kaikista tärkeintä se, että suositaan täysin kotimaista puuta. Ja sitä tää on. Ai että. Lähdetään heittämään. Käy hakee oma mölkkys ja let's go! Tuolla alhaalla on linkki kuvauksessa, mistä pääsette ostamaan mölkyn. Käy hakee se. Nyt mä heitän tätä paskaa. Round 2, mölkky. Jos heität 3 kertaa ohi, oot kokonaan ulkona. 50 mennään. Jos menee yli, tiput 2-5. Ja tänään pelataan niin kauan, kunnes on selvillä, kuka on niin kuin häviäjä. Lähdetään tsekkaan ensimmäinen kierros heitteenä. Joukko. Kahdella 3. 3-4 metriä on oikea etäisyys siihen boksin viereen. Mä olen Joukko. Se on eka viiva. Anna sinun Eetu näyttää. Okei, kyllä siellä jotain kaatu. 4 bongoa. 4 bongoa. Se on Sami sunnuntaa tänään. Ui. Hieno. Linja hyvä. 3 pistettä. Vasemman käden heitto. Tuo on ylileikki. Never surrender. Oho. Mikä teepannu täällä on? Oi. Ja 0. Ja ei muuten Tärkeä seifti. Pistetilanne. Eetu johtaa 28, Antti toisena 27, Jouko kolmantena 13 ja Sami viimeisenä 5. Mitä Sami? Litmanen, tilanne on nyt se, että sulla on 2-0 alla. Kuumottaako? Ei mua kuumottaa. Eihän siis nää on ne, missä mä oon, niinku, mä oon se äijä. Kato nyt. Ja se on 0! Ei tunnu oikeastaan yhtään millään. Nähdään sitten tikan heitossa. Nyt ollaan taas tiukan paikan ääressä, nimittäin 2 viivaa alla. Nyt täytyy saada. Ai! Ja sä oot ulkona! Ulkona! Tää on meidän käsis. Tää on meidän käsis. Noin. Oi! Oi! Herran jumala! Nelosen heksi. Aiko ne voittaa? Se ottaa nelosen. Nelosen. Tosta oli tarkka askel. No niin! Hei, Eetu kiittää kuittaa. Tilanne 2 kierroksen jälkeen on se, että johdossa Roope 7 pistettä, Jaatula 2, siellä Haikonen ja minä 5 ja 5, ja Litmanen 3, kaikki vielä auki. Viimeisenä lajina on tikka. Tuohon yritetään, tuohon punaiseen. Tätä käydään 5 kierrosta. Nyt Jouko aloittaa. Jouko heittää. Tämä mulle naurettiin. Ei vai. Pisteitä satelee. 17 pistettä. Ja pikkuvoimalla. Joo. Yksi. Joo, se on piste. Hieno. Joo. Hieno. Jos. Hieno. Yes. Herra! Respectable. Kiitos.
Joo! Sekin heittää kaarella. Wow! 25 pistettä Litmaselle, hei. Mä oon hyvä, että tikkaa. Muista se. Hei! Hieno! Fuck. Joukot! Oi paska! Oi vittu! Jouko, onko sulla joku hukas? Tikka! Neljään. Heitä, päästi vaan heitä tonne noin. Kuus. Oh. Noin. 15 ja 22. Okei. 21. Heitä yksi. Ai! Fuck that. Ei, ei, se ei laska. 3. 4. Tuleeks vielä? 1. 6. Oho! 1. Oho! Kyllä mä veikkaan, että täällä voitetaan tää paska. 23. Se on Sami. 1 piste. Yhteensä 3. Oi, se ei oo siellä. Joo. Oi! Elikkä Tikan tulokset tulee seuraavanlaisesti. Häviäjä Tikassa tänään 93 pisteellä on Jouko. Toisteks huonoin, eli lähes yhtä huono, on kalakaveri Sami. Ja 2 pisteeseen. Voittaja tänään Tikassa Eetu. Eetulle. 125 pistettä. Antille 103. Lopullisiin tuloksiin. Turnauksen huono. Olli. Pronssia. Jouko. Voittajan kakkosen ero on 1 piste. 2023 Reksaaren mökkeli ja olympialaisten voittaja on... Rannisto. Ja mui. Ai et. Ja Haikonen 9 pistettä. Pistä kanava tilaukseen. Tykkää kanavasta, videosta siis. Se on morjesta.